Noin, mä kuvaan vielä uudelleen, koska en mä tiedä, noniin. Siis, Höpsöt maailmat. Sillä spämmää. Ketkä tästä nyt on tässä videossa? Missä servusta ootte? Trollercraftissa. Sellaisessa kuin... Mikä IP? Tämä serveri ei ole kräkätyille Minecraftiin. Rolleri.fi. Ei se kyllä. Rollercraft.valtsu.net. Hardcore is in Minecraft. Joo, kaikki. Ei, mut se ei oo vielä... tehdä tämmöstä. Se ei oo vielä siellä, koska siinä kestää aika kauan ennen kuin se menee siinä. Kun... Muffe, kato. Osaat tehdä Miksi tää näyttää joten trollerois tässä? No kun se on täällä. Niin se on tässä puhelussa, se ei vaan puhu mitään. Paitsi mä puhun sääntänään. Rakennettaan talo. Apua, mä menin Netheriin. Älkää tähän. Aivan mörköjä. Rollercraft ja mikä se? Piste valtsu tuplaveellä. Aivan. Paistu vittu Leinonen, mä oon paras! Mikä vittu? Troller! Toi ei sano sit ite. No ei. Kuka katto X-Leinusta vaan nyt? Troller. Poller. Loller. Hei. Kattokaa ihmeellisiä naamia. Hei, voiks joku sanoa seksi? Seksi. Mun Minecraft ei enää toimi. Nyt se pyytää mua sulkemaan. Kuka? No tää kone. Bad boys, what's it gonna do? No, voiks mä muuttaa teidän taloa? Et, mä oon tän rakentaja. Ja mikä iton spawni tää on? Siis, nyt, onks kaikki täällä? Kondremase, mä oon rakentaja. Troller. Muna. Troller. Troller. Täällä on tehty Sen ei tarvii puhua, koska mä... Muffe, moi! Troller, tässä lukee, et sä oot tässä puhu jotain, sano munaa. Miksi sä tulit tämmösen puhelun, missä sinä vaan koko ajan hoet vaan samma? Minä kuvaan vieläkin. Oikeesti. Mä tipun tätä kärryä. Ei tiputa! Sä Meni jo. laitat takas. En mä saa. Huono. Oi. Nyt mä en tee sun skiniä tänne. Saan kai esittää sotilasta. Hei, onks tää Muffen tekemä tää servu? No ei ole, mä oon tän rakentaja Kondremassa, mut nää kaikki jutut tässä näin on mun tekemiä. Täällä on Diamond Sword, Ja tää iso kupu, jota Serf sanoi Jonnet talo. Niin, ei, onks toi Jonne mökki muka? Mikä? Tämä Obsidian kupu, onks tää Jonne mökki? Ei. Miten sä voit lentää? No koska mä oon rakentaja. Sillä on nodus. Kato, se on niin... No ehkä mä voin lentää kun mä oon rakentaja, mulla on game mode. Oikeesti. Ai, voiks tää alkaa tästäkin? Ei, mä oon rakentaja, sä oot pelaaja. Eikö se tajuu? Ei se tajua, turha sä yrität selittää edes. Hei, mä raskaan. Kuka on tohtori? Minä, mä oon tohtori Syker. Tohtori Sykerä. Sykerö, ei Käri se Sykerö. kerran terve. Tuotteet. Hei, mä pääsin. Arvaa, kuka tietää mikä tää laite on? Kuka tietää mikä tää laite on, Muffe? Se on se viikinki juttu siellä. Ei oo. Missä? Missä? Tää vaikuttaa vähän tuolta trombilta. Koko. Tää vaikuttaa Jos tää vuoristoradalta. vettele vaan,
jos tää Vempele vaan kato pyöris, niin sit ois vähän kiva. Moi! Hei, mä voin tehdä tänne trompin. Tohon eka tollanen. Sit pitää noin laittaa oho sen, noin. Sit noin. Täältä mä tuun! Onks mulla vähän sama? Onks mulla hieno skini? Mä en tiennytkään, että Shadow on aina noin sekasi. Mä join vähän ässää. Koska... Täältä Ai. tullaan. Täällä sulla on pikkasen. Oikeesti ei mitään, älkää nyt tulko tänne. Kodin terra. Trompi mä haluun. Hei, mä tiputan sut. Ei! Et vähän, oho, ilkimys. Ei se satu. Nyt mä tiputan jonkun. Sieltä. Tiputa mut täältä tullalle. Muffe. Mä tiputan sut. Ei. Ei, Sieltä. hei, ottava. Shadow. Tiputtakaa Nyt mut. Shadow, joo, mä tiputan sut. Hei, menkää ajaa tohon. Hei, joku menee ajaa tohon, mä haluan trollaa sitä. Mä voin! Hyvä, Kondre, mä voin trollaa sua. Hyvästi. Oi, mä itekin. Hei, Kondre, aja siinä. Haluatko se trollausta? Oota. Ihan sama. Auttakaa, mä en osaa tulla. Sitten pitää ampua bovilla, kato, sit se Minecraft hajoaa. Kuole! Oho. Mun ihan just kunhan mä käyn kakalla. Mä en ooks... Mä tän. Mä en ihanko totta. Lumipallo! Hei, Kodin. voisi joku rakentais mun skinin tänne. Mutta se nyt ootte lakkaa. rakentanut nää skinit. Ai, Kaikki laulaa! Muffe on rakentanut nää skinit. Muffinssi! Siellä vaan X-Leinosen kaa. Siellä on taas MP3, vetää muappeja MP7. Kaikki käy tilaamassa YouTubessa mun kanavan. Siellä on tää meidän 6 sivulla. Tykkää tesi vaan, jalkaa.